Hei vaan kaikille, Tommi Vasankari, UKK-instituutti. Tehtävänä olisi teille kertoa lyhykäisesti topakalla tatsilla tähän puolen päivän hetkeen, niin mitä me tällä tänä päivänä tiedämme lasten ja nuorten fyysisestä toimintakyvystä. Ja mä käytän siihen kahta tällaista isoa tietolähdettä. Toisen nimi on Liitu-tutkimus, johon Minttukin mukavasti jo edellä viittasi, ja toinen on sitten MOVE, mikä on tämä päivän puheenaihe. Ensimmäisessä osiossa Liitusta niin pidättäydyn Liidun objektiivisiin duuneihin, ja taas MOVEsta niin pahoittelen etukäteen. Mä käyn läpi ne kaikki testit, mitä MOVE pitää sisällään, ja käyn ne vielä läpi myös niin, että näytän aikaisempien vuosien tuloksia, laitan keskilukua mediaan ja sitten vielä vähän jakaumaa. Menen kyllä vauhdikkaasti, että pahoittelen jo siitä, että slaidit pyyhkäsee aika reippaasti ohi, mutta koitan pysähtyä niihin kohtiin, joissa minusta jotain oleellista niin kuin painotettavaa niin sanotusti olisi. Aloitetaan tämä keskustelumme sillä, että muistutan kaikkia tässä kohtaa, että olemme siinä hetkessä nyt myös Suomessa ja vähän globaalillakin liikunnan kentällä, että suositukset päivittyy, suositukset rullaa. 1,5 viikkoa sitten julkistettiin aikuisten työikäisten liikkumissuositukset, eli muutettiin sanaa liikunta liikkumiseksi, ja suositus on tuossa. Meillä ei ole vielä näytillä teille tähän hetkeen lasten ja nuorten vastaavia suosituksia, mutta ihan saman Physical Activity Guidelines for Americans -tiedoston pohjalta ja dokumenttien pohjalta niistä sitä faktaa teille kaivamme. Eli uskon, että seuraavan muutaman kuukauden sisällä tämäkin lasten ja nuorten suositusperhe tältä osin tulee korvaamaan sen aikaisemman liikuntapiirakan lasten ja nuorten osuuden. Mutta se, mistä aloitan, se mistä haluaisin ensin teitä piirun verran valaista, olisi tämä Liitututkimus 2018 viime keväänä kerätty osuus, ja siitä siis erityisesti nyt sen lasten ja nuorten perusopetuksen kohderyhmän objektiivisten mittausten osalta. Liitu on kokonaisuus, jota on tehty jo useamman vuoden. Tässä on Sami Kokon näistä kyselyistä vastaavan vastaavan tutkijan koostama slaidi, jossa on kaikki yhteistyökumppanit, mitä Liitussa on matkassa mukana, ja sitten aikaisempien vuosien raportitkin, mutta pitää sisällään myös viime vuoden mittauksista tehdyt valtakunnallisen koosteen sekä sitten vähän niin kuin siitä edelleen vielä räätälöityä raporttia. Ja nämä kaikki löytyy verkosta, eli se, mitä teillä nyt pikaisesti tässä puristan, niin se löytyy siis joko opetus- ja kulttuuriministeriön tai valtion liikuntaneuvoston tai UKK-instituutin tai sitten Jyväskylän yliopiston verkosta näinä vastaavina raportteina. Että sieltä voitte näitä faktoja edelleen myös tarkistaa. Räpätään välittömästi teille ensimmäiseksi Liitun tavallaan tämmöinen kokonaistulos, voisiko sanoa näin, jossa siis summataan valveillaolo aika erilaiseen liikkeeseen jaoteltuna ja uni sen osuus. Tytöillä erikseen, pojilla erikseen ykkösluokasta 15-vuotiaaseen, 9-luokkalaiseen asti, eli 7-luokasta 15-vuotiaaseen asti. Ja vähän näköjään rivit tuppaa hyppelemään, mutta jos mä täältä kerron, että miten ne menevät, niin aina toivon mukaan aukeaa. Eli me tuosta käppyrästä opimme sen, että tuon pystyviivan, y-akselilla olevan viivan, vasemmalla puolella olevat luvut kertovat unen aikaa, ja taas oikealla puolella olevat luvut kertoo valveillaoloaikaa. Ja huomaamme sen, että vähän eri-ikäisen tytön ja pojan kohdalla voidaan sanoa, että puhutaan siellä vähän naftin 9 tunnin ja aina jopa 10 tuntiin asti tulevasta päivittäisestä uniajasta, eli siis suomeksi sanottuna sen enemmän tai vähemmän nukkumiseen käytetystä ajasta keskimäärin. Nämä on keskilukuja, keskiarvoja. Ja sitten taas toisaalta se valveillaoloaika on siis koko se loppuosa muuta vuorokautta 24 tuntia. Tämä on se tapa, miten tänä päivänä näitä objektiivisia tuloksia esitetään, että koitetaan mitata koko vuorokausi ja puhua selkeästi erikseen uniajasta ja erikseen siitä liikkumisen ajasta. Ja jos tästä käppyrästä nyt ottaa tuon valveillaolon erityiseen seurantaan, niin se on tässä seuraavassa kuvassa esiteltynä. Eli tästä pääsee vähän jakaumaan kiinni siitä, että minkä verran sitä valveillaoloaikaansa ykkösestä 9-luokkalaiseen tyttö ja poika käytännössä käyttää istumiseen tai makulaoloon vastaavasti, seisoo paikallaan rauhallisesti tai liikkuu kevyesti tai reippaasti tai rasittavasti. Ja voisi sanoa näin, että tämä aikana, kun tehtiin nyt ensimmäistä kertaa ykkösluokkalaisen 7-vuotiaalla, niin me saimme siis ensimmäisen väestömittauksen, jossa joku ikäinen suomalainen on enemmän valveillaoloaikaansa
liikkeissä kuin paikallaan. Eli ekaluokkalaiset on 49 pinnaa joko istuen, seisten tai paikallaan maaten, ja se loppu 51 pinnaa menee sitten siihen kevyeseen, reippaaseen tai rasittavaan liikkumiseen. Eli siinä mielessä meiltä löytyy onneksi edes yksi ikäryhmä, jossa me kykenemme tämän suuremman osan aikaa valvelaolosta olemaan liikkeessä kuin mitä muuten sitten muut ikäryhmät käytännössä ovat. Eli huomaatte, että se prosentuaalinen osuus siitä valvelaoloajasta, niin se nousee sieltä 44% luokkaa istumiseen makuun osuus pojilla, tytöillä 42 aina noin 60. Ja tuo 60 vastaa sitten jo hyvin lähellä sitä, mitä me tunnistamme, tiedämme vaikka meidän aikuisväestön työikäisten populan kohdalta, että sitä makaamista, istumista, valvelaolosta tuppaa olemaan se 60 pinnaa hyvinkin lähellä. Eli meidän oppivelvollisuuden loppupäässä oleva 15-16-vuotias nuori, niin hänen kohdaltaan hänen istumisen ja makaamisen määrä valvelaolosta on hyvin lähellä samaa, mitä se on hänen vanhemmillaan ja hänen isovanhemmillaankin. Mutta se liikkeen määrä on sitten se toinen kortin puoli. Jos katsotte tuolta nyt vaikka sitä rasittavan reippaan liikkumisen määrää, niin huomaatte, että se pienenee sieltä pojilta parista 10% yhteenlaskien alle 10 ja tytöillä sitten noin 16-7%, eli se liikkumisen määrä rasittavammin tai reippaammin, niin se erityisesti sen määrä siellä pienenee. Että kyllä nämä muutokset siinä liikkeen vähenemisessä tuossa kouluvuosina, opetusvuosina, ne on aika suuria. Minttu jo vilauttikin meillä vähän tätä suositusten täyttymisen filosofiaa, eli kun ihan objektiivisen mittarin mukaan sitä tulkitsemme, niin todellakin se liikkumisen, riittävän liikkumisen minimimäärän ylittävien prosenttiosuus, se tipahtaa sieltä 71 sinne 10%. Ja erityisesti tämä meidän yläkouluikäisten 13, 14, 15-vuotiaiden kohderyhmä on tietysti se, missä meillä nämä suurimmat haasteet on. Et toki tässä näkyy tämmöinen asteittain tapahtuva tiputus ja näkyy myös se, että pojat on hieman enemmän liikkeessä kuin tytöt, mutta ennen kaikkea se, että se askeltaa sieltä rauhallisesti liian voimakkaasti, voisi sanoa näin, niin alaspäin. Ja enää siellä 15-ikäryhmässä, niin ani harva on niitä, jotka liikemittarin tunnistaman liikkeen mukaan voi sanoa, että minimissään sen tunnin joka päivä sitä liikettä aikaiseksi saa. Jos me tarkastelemme askeleita, askelten lukumäärää, niin niissä voitaisiin oikeastaan sanoa, että hyvin pitkälti samanlainen on se tulos. Eli D:n pojat on hieman aktiivisempia askelten kokonaismäärässä päivää kohden kuin tytöt. Siellä on semmoinen alkuvaiheessa ekaluokkalaisilla tällainen lähes 2000-1800 askeleen ero, joka sitten jonkin verran kutistuu sinne 9-luokkalaiseen 15-vuotiaihin mennessä, mutta ennen kaikkea ehkä se, että jos tuolla ykkösluokkalainen saa 12 600 askelta, tytöt pojat keskimäärin yhteensä, niin sitten ollaan jo 7500 askeleen tietä, missä tuolla 15-vuotiaana, niin se liikkumisen askelten lukumäärän väheneminen, niin se menee hyvin kauniisti käsikädessä äsken nähdyn suosituksen täyttäjien osuuden kanssa. Eli meillä on tässä vähän sitä samaa murhetta kuin tuossa suositusten täyttymisessä. Edelleen kun tarkastellaan tätä nyt sitten askelia tuntia kohden käyrinä, niin täällä meillä sitten aika voimakkaasti eroavat yläaste- ja ala-asteopiskelijat. Eli tuossa teissä katsottuna kuvassa arki on vasemmalla, viikonloput oikealla, pojat on ylhäällä, tytöt on alhaalla. Huomaatte, että kolme käyrää kulkee hyvin samankaltaisia kellonaikaa X-akselilla, Y-akselilla askelten lukumäärä. Nämä kolme tummempaa käyrää kussakin ruudussa on käytännössä ekaluokkalaiset, kolmosluokkalaiset, vitosluokkalaiset, 7, 9, 11-vuotiaat, ja ne kulkevat hyvin samankaltaisia, ja sitten taas nämä kaksi vaaleinta käyrää kussakin pienessä ruudussa on näitä yläasteikäisiä 13-vuotiaiden ja 15-vuotiaiden käyriä, ja huomaatte, että vaikka poikien askeleet siellä koulupäivän aikana menee keskimäärin näillä ykkös-, kolmos-, vitosluokkalaisilla sinne 1000 askeleen tietämiin hienosti sitä yhtä yksittäistä tuntia kohden, kun taas me huomaamme, että yläasteikäisillä pojilla tämä askelten lukumäärä jää sinne lähes puoleen. Eli me olemme aika kaukana siitä, mitä voimme todeta tässä tavoitteellisessa tai sanotaan, että yksilön liikkumista ja sen liikkumisen määrää mittaamista niin kuin hyvistä tasoista. Että jos mietitään, että mikä olisi riittävä, niin kyllä se keskimäärin arkipäivänkin tuntia kohden tuleva askelmäärä, jos se jää sinne 3-500 askeleen tasoon, niin aika kaukana ollaan vielä siitä, että me voitaisiin päästä sitä kautta hyvin askelmääriin. Edelleen kukaan meistä ei ole keskiarvo, eli me
haluamme katsastaa myöskin niitä yksittäisiä yksilöitä, ja kun katsastetaan näitä keskiarvojen sijaan, näitä viidenneksiä, vähän mitä Minttukin tuolta 2016-luvusta näytti, niin huomataan, että 2018 viidenneksiä tytöistä ja pojista yhteensä niputtaa, niin 7-vuotiaista oppilaista, vielä kun liitututkimuksia askelia tuntia kohden tarkastelemme, niin huomataan, että se vähitenkin liikkuva ekaluokkalainen 7-vuotias, niin hän kuitenkin arkipäivinä saa 700 askelta kasaan, kun sitten taas se runsaasti liikkuva samanikäinen oppilas saa koulupäivän aikana noin 1400 askelta tuntia kohden. Ja sieltä ne askeleet sitten piirun verran tuppaavat tippumaan, mitä vanhempia olemme, ja logiikka on se, että kun seuraavassa kuvassa tarkastelemme sitten 15-vuotiaan kohdalta vastaavia lukuja, niin huomaatte, että se äsken nähdyn vähiten liikkuvan ekaluokkalaisen 600 askelta on lähestulkoon haave arkipäivinä sille 15-vuotiaalle oppilaalle, riippumatta siitä, että onkohan sitten eniten liikkuvan viidenneksen tai vähiten liikkuvan viidenneksen tai jotain niiden väliltä. Eli kyllä se sitten tuntia kohdenkin tarkastellen tällaisena viidenneksinä askelten lukumäärien mukaan, niin aika iso on se ero niillä nuoremmilla ja vanhemmilla oppilailla. Näistä liitututkimuksen tuloksista päästään sujuvasti MOVEn suuntaan, ja MOVEn osalta, kuten vinkkasin teille, niin tuun teille näyttämään kaikista testeistä, kaikista tuloksista, niin aina 3 kuvaa sekä vitosluokkalaisista että 3 kuvaa kasiluokkalaisista, ja logiikka on se, että niillä pystytään toisaalta esittämään vertailua, toisaalta niitä voidaan kertoa näiden keskilukujen mediaanin käyttäytymistä ja sitten vielä vähän jakaumaan, että miten ne tulokset sitten sen tuloksen lukumäärään mukaan jakautuu. Ja aloitetaan tuosta juoksutestistä, joka on kestävyystesti. Sitten mennään vähän noihin niin kuin muihin kuntoa tai kehon ominaisuuksia omaaviin testeihin tässä luokittelussa nyt tuossa kohtaan 2-5. Ja sitten se viimeinen osa on selkeästi liikkuvuutta, jossa sitten tyttö ja poikien ero taas vähän toisella tavalla esittäytyy. Tässä paikkaa voisi alleviivata sitä, että MOVE toimii hyvin, ja minä laitan sen MOVEn toiminnan mittariksi sen, että MOVE-mittauksia tehdään siis lukumäärällisesti hyviä määriä. Eli nyt se 18 mittaukset, silloin kun mittauksia on toteutettu yli 46 000 ikäluokkaa kohden, niin silloin niitä on hyvin myös tallentunut sinne tietokantaan, että tämä oikeasti kertoo tämänikäisen 5-luokkalaisen ja 8-luokkalaisen kohdalta sen hyvin, mitä hänen tilanteensa näiden tiettyjen mittausten osalta on. Juu, tässä paikkaa kuuluu ja voikin aina esittää kritiikkiä, no miten sitten, jos kaikki ei ole motivoituneita. Minttu näytti edellisessä esityksessä suomalaisten varusmiesten testituloksia vuodelta 1975, ja se on todellinen brändi, se on todellinen epidemiologinen fakta, mitä heidän toimintakyvylle kuuluu kestävyyskuntotestillä, ja siinä mielessä ei kannata mitenkään väheksyä ja aliarvioida sitä, että mitä nämä testit antavat tulokseksi, vaan päinvastoin se on tämän 5- ja 8-luokkalaisten ikäryhmän kohdalta erittäin iso fyysisen kunnon toimintakyvyn testi, fakta, mitä me tässä paikkaa pääsemme katsomaan. Aloitetaan viivajuoksusta. Siinä näitä mediaanilukuja, näitä keskilukuja, kun tarkastellaan 5-luokan osalta, niin voidaan todeta, että kovin suuria muutoksia täällä keskiarvoisesti ei sinänsä näy 5-luokan osalta, että kun tarkastellaan vuotia 16, 17, 18, niin ne keskimääräiset muutokset ovat piirun verran ehkä niin kuin laskussa, piirun verran pienempiä keskituloksia kuin mitä ihan ensimmäisenä vuonna, mutta voi sanoa, että mitään ihan kauhean dramaattista muutosta tässä sinänsä ei ole havaittavissa. Kun tarkastelemme sitä seuraavassa kuvassa, sitten näiden jakaumien mukaan, niin voidaan todeta, että näissä jakaumakuvissa havaitaan sitten kyllä selkeitä tämmöistä normaalijakauman jakoa niin, että nyt tässä tämä sinertävä käppyrä ja sinertävät palkit on se ylin paras, eniten parhaan suorituksen suorittama viidenneksen tuloksia, ja taas tumman vihreällä on tämä heikoimman tuloksen osa omaavien viidesosa, ja keskellä 60%, eli ne viidennekset 2, 3 ja 4, eli 60% keskimääräisiä tuloksia. Ja kun näitä tarkastellaan, niin havaitaan, että semmoisen viestin voisi kertoa, että aika vähän on niitä semmoisia hurjan hyviä tuloksia, että ehkä tästä voisi sellaisen johtopäätöksen tehdä, että välttämättä ihan kaikki ne kilpaliikunnan harrastajat esimerkiksi eivät ehkä ihan kaikkea itsestänsä ota irti, koska mä odottaisin, että heidän
viivajuoksutestituloksensa kestävyystestinä, niin menisivät jopa hieman korkeammalle. Mutta siinä saattaa olla silloin näkyvissä se, että nämä oppilaat, jotka tietää, että nytkö mennään parhaimpaan ryhmään, eli siinä mielessä ollaan jo hyvässä tuloksessa, niin välttämättä nyt ihan tappiin asti eivät sitten itseänsä rasita, jos vaikka verrataan siihen, että olisi vaikka oman urheiluseuran reeneissä ja tekisivät sitä siellä vastaavaa testiä, niin tiedän, että voivat vähän pidemmälle vielä sitten siellä tsempata, kun se ympäristökin on keskimäärin silloin ehkä sitten paremmin tämän kyseisen kuntotestin ominaisuuden osalta varustettu, olla vähän ehkä niin kuin keskimäärin kuntotasossa paremmalla tasolla. Edelleen kun mennään 8-luokkalaisten viivajuoksuun, niin voidaan todeta, että tässä nyt kaikissa oikeastaan 8-luokkalaisten testeissä varoituksena siihen, että ensimmäisenä vuosina ei ollut vielä niin isoja otoksia, mitä nyt 18 tämä suurin niin kuin otos, niin että lähes koko ikäluokkaa mitattu. Eli siinä mielessä mä en olisi ihan niin paljon tuijottamassa niihin muutoksiin nyt 16-18 vuosien välillä 8-luokkalaisten kohdalla, mitä olisin katsastamassa 5-luokkalaisten kohdalla, mutta voidaan todeta, että tytöillä siellä juurikaan ei näy keskiluvuissa muutoksia tuloksissa, poikien puolella päinvastoin pikkasen tämmöistä positiivista trendiä, että jos tuolla 5-luokkalaisilla pikkusen ehkä keskiluvut kyykkäsivät, niin täällä mennään piirun verran jopa ylöspäin. Ja se vastaava tieto oikeastaan tässä nyt sitten näkyy näissä viidenneksissä sillä tavoin, että täällä näitä hyviä tuloksia, nyt sitten yli 10 minuutin tuloksia, niin tietysti kun ollaan vähän vanhempia, niin myöskin ennen kaikkea poikien puolella nähdään, että tulokset on pikkasen parempia, eli niin, että päästään hieman enemmän jo sinne 10 minuutin päälle. Mutta edelleen jakaumat on hyvin normaalin näköisiä, että voisi siinä mielessä sanoa, että tällaisen kestävyyskuntotestiominaisuuden niin hyvin normaalin näköinen on jakauma, että siinä mielessä ihan uskottavia tuloksia voidaan tässä kohtaa esitellä. Ja tunnistamme ja tiedämme hyvin, että tämä näyttää vielä varmaan aika oikeata totuutta, että siinä mielessä, että tähän kannattaa luottaa. 5-luokkalaisten osalta sitten ylärajojen kohotusta, niin voidaan todeta, että mitään maata mullistavaa siellä ei ole tapahtunut, eli tämä tämmöinen 30 toistoa ja 28 toistoa, niin on hyvin samalla tasolla oikeastaan nämä kaikki 3 vuotta ollut. Kun katsotaan jakaumia, niin näistä mä nostaisin nyt tikunokkaan sen, että tässä kyseisessä testissä huomaatte, että ylävartalon kohotuksen osalta niin nämä kilpaliikkujat erottuu täällä, eli näitä 80 toistoa, niin löytyy sekä tytöissä että pojissa, niin löytyy 2000 kappaletta. Täällä se hyvä, niin kuin hyväkuntoinen tai enemmän itseään liikuttanut kansalainen löytää itsensä myöskin niin kuin suoriutumassa hyvin tässä testissä. Että tässä ehkä se semmoinen hyvä niin kuin kuntoinen, runsaammin liikkunut, niin myös suoriutuu jonkin verran paremmin, vaikka muulta osin on käyrää hyvinkin normaalisti jakautunut. 8-luokkalaisten osalta tilanne oikeastaan aivan sama, eli ylävartalon kohotuksen osalta mitään hirveän dramaattista ei ole. Korostin sitä jo, että 8-luokkalaisten ensimmäinen vuosi ei ollut mikään ihan niin kattava, eli siinä mielessä tätä eroa nyt erityisesti sen osalta en hirveästi tarkastelisi. Ja kun mennään katsomaan sitä jakaumaa vuodelta 2018, niin ihan sama kuin 5-luokkalaisten osalta tunnistamme sen, että nämä hyväkuntoiset erottuvat siellä sillä omalla korkealla tolpallaan, ja hyvä niin kertoo silloin, että ottavat itsestänsä tämän kyseisen testin osalta ehkä vähän enemmänkin irti. Vauhditon 5-luokka on hyvä testi. Monella tapaa mittaa siis tämmöistä ponnistusvoimaa, voimaa kaiken kaikkiaan, tietysti myöskin vartalon hallintaa, kun pitää useampi loikka samanaikaisesti tehdä. Tämä on monipuolinen hyvä testi. Huomaatte, että siellä ei keskiluvuissa ole vitosluokan kohdalta tapahtunut käytännössä yhtään mitään. Ja kun mennään jakaumia katsomaan, niin huomaatte, että vitosluokan osaltakin niin aika hyvin mennään sinne sekä tytöissä että pojissa sinne 5 ja 10 metrin välille. Eli tässä ikäryhmässä poikien ja tyttöjen osalta ei juurikaan nähdä sitä eroa. Mutta sitten taas kun hypätään sinne 8-luokkaan, niin nähdään se, että tulee hieman enemmän pojille voimaa käyttöön, jolloin myöskin ne tulokset paranevat niin, että tämä tyttöjen 8,7 metriä ja poikien 9,4, niin täällä on sitten tämmöinen jonkinlainen sukupuolten välinenkin ero nähtävissä 8-luokan kohdalla, mutta oikeastaan sielläkään nyt suuremmin vuosien välillä ei sitten sitä eroa havaita. Ja jakaumat on hyvin normaalisti jakautuneita, ja nyt jo osa sitten menee poista sinne selkeästi se paras viidennes, niin menee jo yli 10 metrin toiselle puolelle, paremmalle puolelle. Edelleen etunoja punnerus on testi, joka on paketissa, Move-mittauspaketissa mukana, ja huomaatte, että sielläkään keskiluvuissa sinänsä ei ole dramaattista muutosta tapahtunut 5-luokkien kohdalla, ja kun katsotaan normaali jakaumaa, miltä se näyttää, niin hyvin loogisia tuloksia sinänsä täällä nähdään, eli
täältä löytyy myös etuna- ja punneruksen osalta, ennen kaikkea tyttöjen kohdalla hyvin normaalin jakauman näköinen käppyrä. Kasiluokkalaisilla ihan sama juttu, siellä on tyttöjen testi hieman erilainen kuin poikien, ja tässä yhteydessä myöskin toistokertoja, sitä kautta tulee vähän erilaisia lukuja, mutta ennen kaikkea vuosien välillä ei ole suurta eroa, ja kun jakaumaa katsastetaan, niin huomataan, että siellä vähän sukupuolet näyttäytyy erilaisena, mutta kuitenkin lähestulkoon tällaista normaalin jakauman kaltaista käyrää ennen kaikkea tytöltä löytyy, pojilta sitten vähän ehkä vinompaa. Edelleen yksi erinomainen testi on heittotesti, heitto- ja kiinniotto. Se on myöskin monipuolinen, pitää pystyä tuottamaan ylärajoilla voimaa, taas toisaalta katsastamat mihin heittää ja vielä ottaa se pallo takaisin, se on monipuolinen hyvä testi. Sen osalta voidaan sanoa, että mitään dramaattista muutosta näiden 3 vuoden aikana siellä oikeastaan ei ole tapahtunut. Ja taas kerran, kun jakaumaa katsotaan, niin huomataan, että pojat on vähän erilaisia kuin tytöt, eli se jakauman huippu menee vähän eri lailla sinne 15-20 heittoiston väliin, kun taas tytöillä se kauniimmin jakautuu tai vähän enemmän normaalimmin jakautuu tuo käyrä, toki vähän lihavasti tuosta keskeltä, eli niitä huonompia ja hyviä ja oikein huonoja tuloksia on niin kuin vähemmän, ja siinä mielessä arvot pakkautuu siihen keskelle. Mutta pojat ja tytöt tämänkin osalta vitosluokkalaisina vähän erilaisia. Edelleen sama asia heiton osalta. 8-luokkalaisella huomaatte, että ei mitään dramaattista eroa muutosta vuosien välillä, ja kun taas lähdetään katsastamaan näitä niin kuin jakaumaprofiileja, niin huomaatte, että nyt tällä kertaa sitten 8-luokkalaisella tytöt on aika lailla poikien kanssa samassa veneessä, eli samankaltaisen jakauman omaamme tässä. Eli tulokset paranee sinne 17 suoritukseen, ja sen jälkeen tulee se aika terävästi alas, ja parhaat tytöt ja parhaat pojat saa sen 17-18 plus suoritusta aikaiseksi, se paras 20%. Edelleen se viimeinen ominaisuus, mitä tuo MOVE nyt sitten mittaa, niin on nämä liikkuvuuden osat, ja tästä voisi sanoa, että pojat on hieman eri puusta veistetty kuin tytöt, eli näissä luvuissa nämä isommat luvut siis kertoo sen, että kyseisen testin osalta niin kuin kyetään tekemään niin kuin tietyn tyyppinen liikkuvuutta mittava testi oikein, ja sitten jos se onnistuu oikein, niin prosenttiluku saisi tietysti olla 100, ja sitten jos ei se onnistu, niin sitten on noita pienempiä lukuja, huomaatte, että nyt vaikka tässä tapauksessa kyykistystesti onnistuu noin 90% tyttöjä näillä tarkasteluvuosina 2016-2018, kun taas pojat pyörii tuolla 84% luokkaa, ja vielä tuo ensimmäinen vuosi 18% epäonnistuneet, eli 82% onnistuneita. Tässä näkee sen liikkuvuuden eron, mikä poikien tyttöjen välillä on. Se on hyvin samanlainen myös näissä muissa liikkuvuuden testeissä, eli alasella ojennus täysistunnossa, niin yllättävän huonosti soju erityisesti meidän 8-luokkalaisilta, 5-luokkalaisilta pojiltakin. Edelleen päästään vaan 4/5 pystyy sen oikein suorittamaan, kun taas tytöiltä tämä onnistuu huomattavasti paremmin niin, että pärjätään jopa 94-95%. Eli tässä voisi sanoa, että kyllä sen takareisien alaselän kireyden asiat, niin kyllä ne pojilla on ihan ilmeiset, ja niihinkin jollakin lailla meidän huomiota pitäisi kiinnittää. Ja viimeisenä testinä tässä kohtaa niin olisi sitten tämän olkapään liikkuvuuden testit, ja se voidaan sitten suorittaa joko niin, että oikea olkapää on ylhäällä ja taas toisaalta vasen on ylhäällä, ja ne on erikseen tässä luokiteltu, ja huomaatte, että tässäkin poikien ja tyttöjen ero on ihan ilmeinen, eli tytöt 95% noin suurin piirtein saa testin suoritettua, ja pojista taas tuppaa se 10-15% jäämään testissä niin kuin vajaksi, ja sitten kun vielä otetaan vasen olkapää ylös, niin huomaatte, että vielä huonommin menee, itse asiassa molemmilla sukupuolella menee huonommin, mutta niin, että pojat sitten tuppaa jäämään jo 5-luokkalaisetkin niin, että 30% ei onnistu suorittamaan testiä oikein, ja siinä on siis meillä vielä työmaata, mutta toisaalta tämä on myöskin yksi varmaan helpoimmista asioista laittaa kuntoon, jos tähän oikeasti lähtee keskittymään, niin tämän asian kyllä saa kuntoon. Liikkuvuutta saadaan 5-luokkalaisella ja 8-luokkalaisella hienosti lisättyä, jos sitä liikkuvuutta vaan lähdetään oikeasti myöskin reenaamaan. Me olemme aikanaan seuraavan puhujan, eli Arjan kanssa tehneet MOVE-18-testien johtopäätöksiä, ja päätin pitää johtopäätöksistä kiinni, eli en ole toista mieltä kuin tammikuussa, joten edelleen voisi sanoa näin, että kyllä meillä kestävyyskunnon asiassa ehkä, niin kuin, kun se on kuitenkin se terveydenkin kannalta, toimintakyvyn kannalta, myöhemmän työkyvyn kannalta iso asia, vähättelemättä mitään muutakaan, niin se on sen
keskimääräinen liian heikko taso on sellainen länsimainen hyvinvointivaltion yksi valitettava tunnusmerkki, ja kyllä se meilläkin se edelleen on, että meidän täytyisi vielä sitä kestävyyskuntoa pystyä saamaan tavalla tai toisella paremmaksi. Ja siihen varmaan te myöhemmissä osioissa tänään otatte kiinnikin, ja tunnistamme sen, että sehän on äärettömän helposti kehitettävä. Mitä enemmän ne käpälät ovat liikkeessä, mitä enemmän jalat liikkuu, mitä enemmän tehdään töitä omaa niin kuin liikuntakroppaa käyttäen, niin sitä paremmassa kunnossahan me olemme. Et siinä mielessä tämä on helposti tehtävää duunia. Edelleen sitä saisi sitä kehittävää, kuormittavaa, sykettä nostavaa liikettä, niin saisi olla useampia kertoja viikossa ja mielellään tavoitellaan sitä, että joku kerta saisi kestää vaikka vähän pidempäänkin. Nyt me tunnistetaan, että suositukset muuttuvat, kaikki pätkät kehittävät kroppaa ja terveyttä. Eli siinä mielessä tänä päivänä ihan sitä kestoakaan nyt niin tarvitse korostaa, mutta ennen kaikkea sitä, että se kokonaismäärä pitäisi olla riittävä. Ja sitten taas toisaalta, kun siellä tulee näitä jäykkyyksiä ja erilaisia tuki- ja liikuntaelimistön toimintakyvyn ongelmia, niin niissä näkyy tämä tämmöinen istuma-elämäntapa, se, että vähemmän tulee kuitenkaan sitä kroppaa monipuolisesti käytettyä ja tulee niitä kireyksiä, turhia jäykkyyksiä, jotka viime kädessä on siis käyttämättömyyttä monella tapaa tässä nuoressa ikäryhmässä. Mä tähän ihan loppuun vielä summaan teille tavallaan tällaisia, voisiko sanoa nyt niin kuin knoppeja siitä, että mitä minä koen lääkärikoulutuksella, että mitäs tämä MOVE kaiken kaikkiaan meille antaa, mikä sen hyöty on. Totesin tässä paikkaa sen, että niin kuin viittasin jo Mintunkin mainitsemiin varusmiesten kuntotuloksiin, se on niin kuin kansainvälisesti tunnettu suomalaisen 19-vuotiaan nuoren miehen bränditieto. Eli yhtä lailla minusta MOVE on selkeästi matkalla siihen suuntaan, että tämä tieto, mikä me saadaan vitosluokkalaisesta tai kasiluokkalaisesta, se on kansallisesti ja toivon mukaan myös myöhemmin kansainvälisesti, se on valtava tietolähde. Eli me tunnistamme sen jälkeen tietyn ikäisen kansalaisen pitkittäisseurannassa niin hänen toimintakykynsä ja kuntonsa. Me tiedämme, mitä se on näissä erilaisissa kunnon ja toimintakyvyn osa-alueissa. Ne on erittäin iso ja merkittävä tieto, ja sitä ei voi niin kuin millään lailla väheksyä, vaikka se tehdäänkin tällaisena kenttätestinä, joka tietyllä tapaa myöskin jossakin määrin aina pitää sisällään haasteita sen testin suorittamista. Yhtä lailla mä haluaisin alleviivata sitä, että vähintään yhtä tärkeää, jos ei tärkeämpääkin, ihan niin kuin Minttukin omassa puheenvuorossaan alleviivasi, on tietysti se, että mitä tapahtuu sen testin jälkeen, miten sitä hyödynnetään niin sen oppilaan toimesta kuin vanhempien toimesta, koulun, kouluterveydenhuollon toimesta. Eli kyllä se keskustelupohja nyt konkreettisen testituloksen osalta, niin se on niin kuin aivan toisenlainen tilanne, jos me haluamme sen ottaa matkaa mukaan. Mulla on edellisessä työelämässä valtavan paljon fyysisen kunnon testejä ja niiden niin kuin niistä puhumisen, niiden hyödyntämisen taustaa. Ja voin vaan todeta teille, että miettikää kuinka paljon helpompi on puhua vaikka liikkumisen ja liikunnan lisäämisestä, jos meillä on kunnosta konkreettista tietoa, kuin jos sitä tietoa ei ole. Et mä pitäisin tätä tällaisena eräänlaisena killer-tuotteena koko tätä MOVEn tietopatteristoa, jos se oikeasti on vahvasti käytössä niissä kouluterveydenhuollon tarkastuksissa, ja me saamme tämän asian niin kuin hyvin hyötykäyttöön, niin se on valtava mahdollisuus. Et vaikka se toimisi niin kuin vähän sinne päinkin, se on edelleenkin suuri mahdollisuus, mutta ennen kaikkea niin, että me hyödynnämme sen, me mahdollistamme sen tiedon kulkemisen oppilaalta, vanhemmalle ja edelleen kouluterveydenhuoltoon, ja käytämme sen hyödyksi. Edelleen oikeastaan se kouluyhteisö pystyy hyödyntämään sitä hyvin monella tavalla. Me voidaan sitä MOVE-tulosten tietoa, missä ollaan hyviä, missä on vielä tekemistä, me voidaan hyödyntää koululiikuntatuntien hyödyntämiseen, me voidaan miettiä, että miten sitä välituntiliikuntaa ja liikkumista kehitetään. Meillä on kaikenlaisia kerhotoiminnan mahdollisuuksia. Tätä asiaa voidaan nostaa vanhempainilloissa esiin, tätä voidaan niiden muidenkin oppituntien suunnittelussa miettiä. Me tunnistetaan hyvin se, että jonkun motorisen taidon opiskelu saman aikaan vaikka matematiikan kanssa, niin se on ihan hyvä ja luonnollista toimintaa. Eli miksi ihmeissä ei ottaisi sitäkin sitten käyttöön, kun se sauma siellä on. Eli kaikkia näitä niin kuin valmiuksia ja ominaisuuksia, mitä tuo MOVE-mittauspatteristo pitää sisällään, kaikkia niitä voidaan siis kehittää. Ja kaikki ne on täysin tekemisen paikkoja, kun me puhutaan vitos- ja kasiluokkalaisesta. Eli siinä mielessä mä kaikkia meitä, niin itseäni kuin teitä muitakin, niin rohkaisen ottamaan ne rohkeasti käyttöön. On sitten se toiminta, niin on se siellä koulussa muun aineen opettajan, tai on se sitten kouluterveydenhuollon, tai on se sitten
muiden niin kuin toimintojen puolella, koska nämä oikeasti voisivat olla sellaisia tietoja, joiden mukaan sitä toimintaa siellä koulun ympäristössä kehitetään. Whatever on se tarkoitus. Nyt ei todellakaan puhuta mistään vain liikunnanopettajan tiedosta, vaan puhutaan oppilaan kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista. Kiitos.